Joo, siis tässä oli äsken semmoista 2 sellaista miestä, jotka tuli ja no siis ampun vanhemmat ei tiedä niistä mitään. Ja no, ne kuulosti kyllä ihan ystävällisiltä, mut niinku vähän silleen, että niinku silleen 2 miestä vaan tulee niinku randomi silleen, ilman että vanhemmat tietää mitään, mut joo. Ja yritti ehkä myydä jotain. Niin voi olla. Mutta tässä on joku muu. Siis sä oot näyttänyt jo 10 kertaa. Ketä niin enää kiinnosta? Ja muuta ei tää varmaan kiinnostanut edes alussakaan. No joo. Mut siis eihän tää olisi tulista, vaikka tässä on tätä chiliä. Voinko mä maistaa? Et. Joo. Kohta tulee. Kohta alkaa siis vitososa. Niin kohta alkaa vitososa. Pelu. Sit kun me ollaan syöty. Pelu. Joo, mut moikka! Samu.